Nyt mennään Muumimaailman sillalle. Muumimaailman silta. Iso joutsen. Kyllä minä zoomaan. Tämän nimi on Tuuli. No niin, Tuuven polku on tonne, mutta siinä on köysi. Lähdetään täältä oikealta kiertämään. Täällä on ilmeisesti sisäänkäynti ja liput. Kyllä. Täältä ostetaan liput. Oi maailma. Oho. Onko? En tiedä. Mikko myy? Burgerikin tuo yhdessä. Mitäs täällä? Kiedä muualla.
Mikä se neidin nimi oli? Minä olen rouva Vili Jonkka. Ketäs te olette? Minä olen Harri vaan. Oi, sehän on kaunis nimi. Siellä on vaimoni. Hei. Oletteko tulleet siivoamaan? Kiläisessä myötä vastaan. Kyllä. Tämä polku. Kamin 20.
kato, tuolla olisiko hieno talo. Mm.